Moikka, mun nimi on Petteri. Ootko miettinyt sitä, että mitä jos Suomi olisikin kuningaskunta? Vaikka Suomi onkin tunnettu parlamentaarisena tasavaltana, niin on hyvä muistaa, että historian saatossa Suomi on myös flirttaillut kuningashankkeen kanssa. Tässä videossa tutustutaan vaihtoehtoiseen todellisuuteen, jossa Suomi olisi kehittynyt kuningaskunnaksi ja pohditaan, miten tämä olisi vaikuttanut esimerkiksi historiaan, politiikkaan, kulttuurin, talouteen ja kansainvälisiin suhteisiin. Tämän videon tarkoituksena on herättää ennen kaikkea keskustelua ja kirvoittaa mielikuvitusta. Kyseessähän on täysin spekulatiivinen skenaario, eikä kukaan voi varmasti tietää, mitä Suomen kuningaskunnalle olisi tapahtunut. Olisikin erittäin mielenkiintoista, että sen jälkeen kun olet katsonut tämän videon, niin kerro tuo kommenteissa, millainen sun mielestä olisi ollut Suomen kuningaskunta. Laita myös mun kanava tilaukseen, se merkitsee mulle erityisen paljon. Suomen historia on ollut monivaiheinen ja mielenkiintoinen tarina, joka on kattanut vuosisatoja. Ennen kuin perehdytään tähän vaihtoehtoiseen skenaarioon, on hyvä ymmärtää, miten Suomesta tuli itsenäinen tasavalta. Suomi oli pitkään osana Ruotsin valtakuntaa, kunnes vuonna 1809 Ruotsi menetti Suomen Venäjälle. Tämän jälkeen Suomessa tuli autonominen suuriruhtinaskunta Venäjän keisarikunnan yhteyteen. Vaikka Suomi oli osa Venäjän valtakuntaa, suomalaiset sai pitää oman hallintonsa, lainsäädäntönsä ja uskontonsa. 1900-luvun alussa Venäjän keisarikunnan heikentyessä ja kansallismielisyyden noustessa Suomessa monet piirit alkoi pohtia sitä, että tulisiko Suomesta itsenäinen. No lopulta sitten vuonna 1917, kun Venäjällä tapahtui vallankumous, niin samaisen vuoden joulukuussa Suomi julistautui itsenäiseksi. Itsenäistymisen jälkeen Suomeen repi sisällissota, jossa keskenään taisteli valkoiset ja punaiset. Sisällissodan päätyttyä valkoisten voittoon Suomen poliittinen tulevaisuus oli vielä avoinna. Vuonna 1918 Suomen eduskunta tarjosi Hessenin maakreiville ja Saksan keisari Wilhelm II Langolle Friedrich Karl von Hessenille Suomen kuninkaan kruunua. Kuitenkin Saksan tappio ensimmäisessä maailmansodassa ja keisarikunnan kaatuminen esti tämän suunnitelman toteutumisen. Myöhemmin samana vuonna Suomen eduskunta päätti, että Suomesta tulisi tasavalta. Ensimmäiseksi presidentiksi valittiin Karlo Juho Stolberg. Mutta entä jos Friedrich Karl von Essen olisi ottanut vastaan Suomen kuninkaan kruunun ja Suomesta olisikin tullut se kuningaskunta? Miten Suomen historia olisi muotoutunut tämän päätöksen myötä? Kuten ehkä tiedätte, kaikki kuningaskunnat ei ole samanlaisia ja nyt mä esitänkin kolme eri vaihtoehtoa sille, millaiseksi tämä Suomen kuningaskunta olisi voinut muodostua. Ensimmäinen mahdollinen kehityskulku olisi ollut se, että Suomesta olisi kehittynyt tämmöinen vahva monarkia ja Suomen kuningas ja hänen hallituksensa olisi ottanut sitten mahdollisimman paljon valtaa itselleen. Tässä skenaariossa kuningas Friedrich Karl von Hessen olisi voinut pyrkiä vahvistamaan monarkian asemaa ja estämään poliittisen vallan hajaantumista. Vahvan monarkian myötä Suomen kuningaskunta olisi voinut toteuttaa laajoja taloudellisia infrastruktuurihankkeita, jotka olisi nopeuttanut maan kehitystä. Toisaalta tällainen keskittynyt valta olisi voinut herättää voimakasta vastustusta ja jakaa kansaa, mikä olisi sitten aiheuttanut tämmöisiä maan sisäisiä levottomuuksia. Toinen vaihtoehtoinen kehityskulku olisi ollut se, että Suomen kuningaskunta olisi kehittynyt kompromissien kuningaskunnaksi, jossa kuningas olisi pyrkinyt yhteistyöhön eri poliittisten voimien kanssa. Tässä skenaariossa kuningas Friedrich Karl von Hessen olisi voinut tavoitella yhteisymmärrystä ja sovittelua maan sisäpolitiikassa, vaikkakin se olisi tarkoittanut, että hän olisi pitänyt luopua osasta vallastaan. Kompromissien kuningaskunnan myötä Suomi olisi voinut säilyttää monipuolisen parlamentaarisen järjestelmän ja luoda laajaisen yhteistyön eri poliittisten ryhmien välille. Tämä olisi voinut edistää yhteiskunnallista vakautta ja sovinnollisuutta. Tämä puolestaan olisi sitten voinut edesauttaa Suomen taloudellista ja kulttuurista kehitystä. Kolmas vaihtoehtoinen kehityskulku olisi ollut se, että Suomesta olisi muodostunut tämmöinen heikko monarkia. Tässä vaihtoehdossa kuningas olisi jäänyt enemmänkin vaan tämmöiseen symboliseen asemaan ja puolueet olisi ottanut sitten vallan käsiinsä. Kuningas Friedrich Karl von Hessen olisi siis voinut huomata, että hänen on parempi antaa poliittisten voimien toimia itsenäisesti ja keskittyä lähinnä edustuksellisiin tehtäviin. Heikon monarkian myötä Suomen poliittinen järjestelmä olisi kehittynyt luultavasti hyvin samanlaiseksi, mikä meillä nyt on käytössä. Tosin kuningas olisi edelleen säilyttänyt asemansa valtion päämiehenä. Tämä olisi voinut johtaa monipuoliseen ja dynaamiseen sisäpolitiikkaan, jossa eri puolueet kilpailisivat vallasta ja pyrkisivät toteuttamaan omia tavoitteitaan.
1930-luvun Eurooppa oli jännitteiden ja valtapelien näyttämö. Saksan ja Italian aggressiivinen politiikka sekä Neuvostoliiton suurvalta-aseman vahvistuminen nostivat kysymyksen Suomen kuningaskunnan tulevaisuudesta ja asemasta muuttuvassa Euroopassa. Mä esittelen jälleen muutamia vaihtoehtoja, mitä tällöin olisi voinut tapahtua. Ensimmäisessä vaihtoehto Suomi olisi säilynyt vahvana monarkiana ja pyrkinyt välttämään liittoutumisia minkään suurvallan kanssa. Kuningas olisi voinut omaksua puolueettomuuspolitiikan ja pyrkiä luomaan hyvät diplomaattiset suhteet naapurimaihin sekä sitten näihin suurvaltoihin. Tämä olisi saattanut johtaa siihen, että Suomi olisi tullut tunnetuksi Pohjolan Sveitsinä. Tämä siis tarkoittaa maata, joka pyrkii säilyttämään itsenäisyytensä ja puolueettomuutensa kiristyvässä tilanteessa. Toisessa skenaariossa Suomen kuningaskunta olisi pyrkinyt löytämään tasapainon erilaisten poliittisten voimien välillä. Kuningas olisi voinut olla valmis tekemään kompromisseja sekä oikeiston että vasemmiston kanssa, jotta maan sisäinen yhtenäisyys ja vakaus säilyisi. Tällaisessa tilanteessa Suomi olisi voinut kääntyä lännen suuntaan ja hakea tukea esimerkiksi Iso-Britannialta ja Ranskalta turvatakseen itsenäisyytensä ja puolustuksensa. Tämä olisi siis hyvin todennäköisesti johtanut vahvempaan yhteistyöhön läntisten demokratioiden kanssa. Tällöin olisi voinut myös syntyä erilaisia puolustus- ja taloussopimuksia. Kolmannessa vaihtoehdossa Suomen kuningaskunta olisi heikentynyt sisäisten jännitteiden ja poliittisten kamppailujen vuoksi. Kuningas olisi joutunut ottamaan etäisyyttä päätöksentekoon ja vahvat poliittiset puolueet olisi ottaneet entistä suuremman roolin maan sisäpolitiikassa. Tässä tilanteessa Suomen ulkopoliittinen linja olisi voinut olla epäselvä ja vaihteleva, mikä olisi saattanut heikentää maan asemaa Euroopassa. Sisäpoliittinen kamppailu olisi voinut johtaa siihen, että Suomen suhteet muihin maihin olisi olleet vaihtelevia ja jännitteisiä. Tässä vaihtoehdossa Suomen olisi ollut vaikea löytää liittolaista ja vahvaa ulkopoliittista suuntaa. Neljännessä vaihtoehdossa Suomen kuningaskunta olisi lähentynyt voimakkaasti Saksan kanssa. Tämä suhde olisi saattanut perustua sekä taloudellisiin että poliittisiin tekijöihin, kuten kauppayhteyksiin ja yhteiseen ideologiseen pohjaan. Suomen kuningas olisi nähnyt tällöin Saksan vahvana suojelijana ja kumppanina. Tämä olisi sitten auttanut Suomea puolustautumaan kasvavaa Neuvostoliiton vaikutusvaltaa vastaan. Tämän vaihtoehdon toteutumiseen olisi voinut merkittävästi vaikuttaa tietenkin Friedrich Karl von Hessenin saksalaiset sukujuuret. Suomi olisi voinut solmia sotilaallisen liittosopimuksen Saksan kanssa ja sitoutua tukemaan Saksan sotaponnisteluja, mikäli Euroopassa syntyisi aseellinen konflikti. Suomen asema Saksan liittolaisena olisi kuitenkin hyvin todennäköisesti aiheuttanut voimakkaita jännitteitä muiden Euroopan maiden kanssa. Erityisesti jännitteitä olisi ollut niiden maiden kanssa, jotka vastusti Saksan aggressiivista politiikkaa. Viidennessä vaihtoehdossa Suomen kuningaskunta olisi voinut olla osana Pohjoismaista puolustusliittoa. Tähän olisi siis kuulunut myös Ruotsi, Norja, Islanti ja Tanska. Tällainen liitto olisi perustunut maiden yhteisiin kulttuurisiin ja historiallisiin yhteyksiin sekä tarpeeseen puolustaa aluettaan yhdessä mahdollisia ulkoisia uhkia vastaan. Pohjoismaiden puolustusliitto olisi voinut luoda vahvan yhteisen puolustusrakenteen, joka perustui sekä aseelliseen voimaan että diplomatiaan. Liitto olisi voinut keskittyä ennaltaehkäiseviin toimiin ja kriisin hallintaan, mikä olisi auttanut vähentämään konfliktien riskiä Pohjolan alueella. Pohjoismaiden puolustusliitto olisi voinut tehdä Suomen kuningaskunnasta vapauden ja yhteistyön symbolin Pohjois-Euroopassa. Tämä olisi voinut luoda hyvät edellytykset Suomen turvallisuudelle ja vauraudelle kiristyvässä tilanteessa. Toisen maailmansodan aikana Suomi kohtasi monia haasteita ja valintoja, mitkä sitten määritti maan kohtalon ja tulevaisuuden. Kuvitellaan nyt edelleen sitä, että Suomi olisi kuningaskunta toisen maailmansodan syttyessä. Tässä tulee taas muutamia kuningaskunnan kehityssuuntia. Lisäksi spekuloidaan sillä, että Friedrich Karl von Essen olisi kuollut toisen maailmansodan pyörteissä. Ensimmäisessä vaihtoehdossa Suomen kuningas olisi pyrkinyt valitsemaan tämmöisen jyrkän linjan ja pyrkinyt vahvistamaan omaa asemaansa niin kotimaassa kuin kansainvälisestikin. Sodan syttyessä hän olisi voinut etsiä liittolaisia Saksasta ja muista akselivalloista uskoen, että yhteistyö näiden maiden kanssa olisi paras tapa turvata Suomen itsenäisyys ja kuningaskunnan säilyminen. Kun Suomi olisi liittynyt akselivaltoihin, se olisi osallistunut sotaan Neuvostoliittoa vastaan ja saattanut jopa laajentaa alueitaan Karjalassa ja itäisessä Suomessa. Kuningas olisi varmaan nähnyt tämän mahdollisuuden vahvistaa Suomea ja omaa valta-asemaansa. No entä jos kuningas olisi kuollut sodan aikana salamurhaan, sairauteen tai vaikkapa ihan vaan vanhuuteen?
Tässä tilanteessa valta olisi siirtynyt seuraavalle hallitsijalle, joka olisi voinut olla joko kuninkaan lapsi tai sitten joku muu sukulainen. Muitakin vaihtoehtoja olisi voinut olla, mutta palataan niihin sitten vähän myöhemmin. Toisessa vaihtoehdossa Suomen kuningas olisi pyrkinyt säilyttää maan puolueettomuuden ja yhtenäisyyden kaikissa tilanteissa. Hän olisi voinut tehdä yhteistyötä niin liittoutuneiden kuin akselivaltojenkin kanssa pyrkien tasapainottamaan Suomen suhteita eri suuntiin. Tässä skenaariossa Suomi olisi voinut joutua sotaan Neuvostoliiton kanssa, mutta pyrkinyt solmimaan rauhan ja palauttamaan itsenäisyytensä mahdollisimman nopeasti. Kuningas olisi voinut käyttää diplomaattisia kykyjä ja suhteitaan eri maiden johtajiin saadakseen aikaan rauhan neuvotteluja lopettaakseen sodan Suomen osalta. Tässä skenaariossa Suomen kuningaskunta olisi ehkä joutunut luovuttaa joitakin alueitaan Neuvostoliitolle. Se olisi kuitenkin säilynyt itsenäisenä ja kuningaskunta olisi jatkanut olemassaoloaan. Kolmannessa vaihtoehdossa sodan kuluessa kansalaisten tyytymättömyys kuningaskuntaan ja sen politiikkaan olisi kasvanut. Sotaväsymys ja taloudelliset vaikeudet olisi saattanut synnyttää kansanliikkeen, joka vaatisi poliittisia ja yhteiskunnallisia uudistuksia. Tässäkin skenaariossa kuningas olisi tietysti voinut kuolla sodan aikana joko luonnollisiin syihin tai poliittisen väkivallan seurauksena. Kansanliikkeen painostuksesta Suomessa olisi voinut toteutua uusi valtiojärjestys, joka olisi poistanut kuningaskunnan ja korvannut sen jollakin muulla hallintomuodolla, kuten vaikkapa parlamentaarisella tasavallalla. Neljäs vaihtoehto on se, että Suomi olisi lähentynyt Saksaa jo erittäin voimakkaasti ennen sodan puhkeamista. Tämä liittolaisuus olisi vaikuttanut merkittävästi Suomen sotilaallisiin ja poliittisiin ratkaisuihin sitten sodan aikana. Suomi olisi voinut hyötyä Saksan sotilaallisesta ja taloudellisesta tuesta, mikä olisi auttanut maata puolustautumaan Neuvostoliiton hyökkäyksiä vastaan. Suomen ja Saksan yhteistyö olisi voinut olla hyvin monenlaista. Esimerkiksi olisi voinut olla ase- ja joukkojen vaihtoa, mikä olisi sitten vahvistanut Suomen puolustuskykyä aika merkittävästi. Tämän liittolaisuuden myötä Suomi olisi saattanut saada suuriakin voittoja rintamalla ja jopa laajentaa omia alueitaan. Tämä liittolaisuus olisi kuitenkin tuonut mukanaan myös monia haasteita ja vaikeuksia. Suomen suhteet muihin länsimaihin olisi heikentynyt varmasti todella paljon ja Suomi olisi voinut ajautua koko ajan yhä enemmän ja enemmän Saksan vaikutuspiiriin. Tämä olisi voinut sitten heikentää maan asemaa kansainvälisessä politiikassa ja vaikuttaa kielteisesti maan talouteen, kulttuuriin ja yhteiskuntaan. Koska Suomi olisi ollut tiiviisti mukana Saksan sotaponnisteluissa, maan olisi todennäköisesti täytynyt ottaa osaa myös Saksan johtamien akselivaltojen sotarikoksiin ja ihmisoikeusloukkauksiin. Tämä olisi tietysti jättänyt pysyvän tahran Suomen historian ja vaikeuttanut sitten uusien suhteiden luomista sodan jälkeen. Sodan loppuvaiheessa, kun Saksan tappio olisi alkanut häämöttää Suomen kuningaskunta, olisi joutunut etsiin keinoja irrottautua liittolaisuudesta ja neuvotella rauhasta länsimaiden ja Neuvostoliiton kanssa. Tämä olisi ollut aika vaikeaa, koska Suomen uskottavuus ja neuvotteluasema olisi ollut aika huonossa jamassa ton liiton jälkeen, mikä Suomella ja Saksalla oli ollut. Rauhanneuvotteluiden lopputulos olisi voinut olla Suomelle epäedullinen, maan itsenäisyys ja alueellinen koskemattomuus olisi olleet vakavasti uhattuina. Suomi olisi voinut menettää suuria alueita Neuvostoliitolle ja joutua maksamaan erittäin raskaita sotakorvauksia sodan voittajille. Suomen sisäpolitiikassa Saksan liittolaisuus olisi voinut johtaa autoritaarisemman hallinnon kehittymiseen ja demokratian heikentymiseen. Kansallismieliset ja äärioikeistolaiset voimat olisi todennäköisesti saaneet lisää kannatusta ja valtaa, mikä olisi voinut johtaa poliittiseen epävakauteen ja yhteiskunnallisiin jännitteisiin. Sodan jälkeen Suomella olisi ollut erittäin vaikeaa palauttaa suhteitaan länsimaiden kanssa tai Neuvostoliiton kanssa. Suomen kansainvälinen maine oli pitkäksi aikaa mennyt ja talouden elpyminen tulisi kestään todella kauan. Toisen maailmansodan päättymisen jälkeen maailma jakaantui kahteen leiriin. Nämä leirit oli lännen johtama NATO ja Itäblokki Neuvostoliiton johdolla. Kylmän sodan alkaessa Suomi sijaitsi jälleen strategisesti merkittävässä paikassa idän ja lännen välillä. Suomen kuninkaan kuoltua toisessa maailmansodassa uuden kuninkaan valinta olisi ollut varmasti hyvin herkkä ja ehkä vaikeakin prosessi. Tässä vaiheessa Suomen tulevaisuus olisi voinut kehittyä monella eri tavalla riippuen siitä, kuka sille valtaistuimelle olisi noussut. Ensimmäisessä vaihtoehdossa Suomen olisi valikoitunut kuningas, joka oli länteenpäin suuntautunut.
Tämmöinen olisi voinut tapahtua esimerkiksi valitsemalla kuninkaaksi joku ulkomaisen kuninkaallisen perheen jäsen, joka olisi ollut naimisissa suomalaisen naisen kanssa. Tällöin Suomi olisi saattanut harkita esimerkiksi Naton jäsenyyttä. Tämmöinen kehityssuunta olisi tietysti johtanut jännitteisiin Neuvostoliiton kanssa ja jopa aseellisiin konflikteihin. Toisessa vaihtoehdossa Suomen kuninkaaksi olisi tullut henkilö, joka pyrkii tasapainottelemaan idän ja lännen välillä. Tällöin Suomen kuningas olisi voinut olla esimerkiksi joku suomalaisen aateliston jäsen tai ulkomaisen kuninkaallisen perheen jäsen, jolla olisi ollut vahvoja siteitä molempiin leireihin. Tässä skenaariossa Suomi olisi voinut kehittyä liennytyspolitiikan mallimaaksi. Tällä tarkoitan sitä, että Suomi olisi pyrkinyt rakentamaan siltoja idän ja lännen välille. Kolmannessa vaihtoehdossa olisi sitten sellainen kuningas valittu valtaan, joka oli suuntautunut itään ja Neuvostoliittoon päin. Tämmöinen kuningas olisi voinut olla esimerkiksi joku Suomen aateliston jäsen, joka olisi sitten mennyt naimisiin venäläisen naisen kanssa. Toisaalta kuningas olisi voinut olla myös joku Neuvostoliiton johtajistoon kuuluva, joka olisi sitten saanut tukea suomalaisilta kommunisteilta. Tässä skenaariossa Suomi olisi voinut liittyä Itäblokin maihin ja integroitua tiiviimmin Neuvostoliiton talous- ja turvallisuusjärjestelmiin. Tämä skenaario olisi saattanut tuoda Suomelle taloudellisia hyötyjä ja sotilaallistakin turvaa, mutta samalla se olisi todennäköisesti johtanut sisäisiin jakautumisiin ja poliittisiin vainoihin niitä kohtaan, jotka eivät olisi olleet tyytyväisiä yhä vahvempaan neuvostovaikutukseen. 1990-luvulla ja 2000-luvulla maailmassa tapahtui aika paljon suuria mullistuksia. Tällaisia oli globalisaation kiihtyminen, Euroopan unionin synty ja kehittyminen sekä Neuvostoliiton hajoaminen. Suomen kuningaskunnan olisi tietysti pitänyt reagoida ja mukautuakin näihin suuriin muutoksiin. Globalisaation myötä Suomen talous ja yhteiskunta olisi avautunut entistä enemmän maailmalle. Kuningaskunta olisi todennäköisesti hyötynyt uusista taloudellista mahdollisuuksista, kuten viennin kasvusta ja ulkomaisista investoinneista. Samalla se olisi kuitenkin joutunut kohtaamaan myös globalisaation mukana tuomia haasteita. Tällaisia on esimerkiksi talouden eriarvoistumisen kasvu ja kulttuurisen identiteetin mureneminen. Euroopan unionin synty olisi vaikuttanut merkittävästi Suomen kuningaskunnan tulevaisuuteen. Joka tapauksessa Suomen olisi täytynyt pohtia sitä, että liittyykö se EU-hun ja millä ehdoilla. On hyvin todennäköistä, että kuningaskunnan sisäpolitiikka olisi jakautunut tässä kohtaa kahteen eri leiriin. Neuvostoliiton hajoaminen sen seurauksena olisi myös vaikuttaneet Suomen kuningaskunnan asemaan. Suomi olisi voinut tavoitella entistä läheisempiä suhteita Länsi-Eurooppaan ja Pohjois-Amerikan maiden kanssa, samalla kun Venäjän kanssa olisi pyritty säilyttämään hyvät naapurussuhteet. Joka tapauksessa 1990- ja 2000-luvulla Suomen kuningaskunnan rooli maailmassa olisi todennäköisesti ollut vähän erilainen kuin nykyisen tasavallan. Toisaalta tässä vaiheessa Suomen kuningaskunnan asema olisi voinut herättää myös kysymyksiä demokratian toteutumisesta ja valtasuhteiden tasapainosta. 2000-luvulla demokratian ja kansalaisten vaikutusvallan korostaminen olisi ollut erityisen tärkeää näissä kansainvälisissä suhteissa. Suomen kuningas ja kuningaskunta olisi joutunut miettimään, miten se voisi yhdistää perinteisen monarkian ja nykyaikaisen demokratian vaatimukset. Lopuksi pohditaan sitä, että millainen Suomi olisi tänä päivänä vuonna 2023, jos se olisi kuningaskunta. Ensimmäisessä vaihtoehdossa Suomesta olisi aikojen saatossa tullut samanlainen kuningaskunta kuin vaikkapa Ruotsissa on. Kuningas tai kuningatar olisi edustanut enemmän symbolista roolia ja parlamentaarinen demokratia olisi vallinnut. Kuningashuone olisi vaannut läheisiä suhteita muihin Pohjoismaihin ja osallistunut aktiivisesti kansainväliseen yhteistyöhön. Tämä siis tarkoittaa sitä, että Suomi olisi hyvin todennäköisesti liittynyt siihen Euroopan unioniin silloin 1990-luvulla. Tämmöisessä tilanteessa Suomi olisi todennäköisesti säilynyt avoimena, demokraattisena ja luultavasti myös hyvin voivana yhteiskuntana. No entäs sitten, jos Suomi olisi jättäytynyt Euroopan unionin ulkopuolelle, millainen kuningaskunta meillä tällä hetkellä olisi? Tämmöisessä tilanteessa kuningas tai kuningatar olisi säilyttänyt merkittävän poliittisen valta ja demokratian toteutuminen olisi voinut olla heikompaa. Tässä vaihtoehdossa Suomi olisi siis keskittynyt enemmän itteensä ja solminut vähän varovaisemmin suhteita muihin maihin. Taloudellinen kehitys olisi saattanut olla hitaampaa ilman Euroopan unionin tarjoamia etuja. Toisaalta Suomi olisi voinut kehittää myös omaleimaisia ratkaisuja esimerkiksi energiapolitiikassa ja koulutuksessa. Vaikka sulkeutuneisiin olisi saattanut johtaa jonkinlaiseen eristäytymiseen, olisi Suomella voinut olla silti hyvät suhteet muihin maihin, erityisesti meidän naapurimaihin. Vaikka tämmöinen yhteiskunta olisi ehkä sulkeutuneempi, se voisi tarjota omanlaisia etuja ja turvallisuutta. Kansallinen identiteetti olisi varmasti vahvempi.
Lisäksi perinteiset arvot ja kulttuuri olisi varmasti keskeisemmässä asemassa. Mitä sä luulet, miltä Suomen kuningaskunta olisi näyttänyt? Kerro ehdottomasti oma vaihtoehtoinen todellisuutesi tämän videon kommenttikentässä. Kirjoita sinne myös, kuka olisi hyvä kuningas Suomelle tällä hetkellä. Mä valitsisin varmasti Jalmari Siilin, joka on ehdottomasti Suomen piikikkäin henkilö. Käykää tsekkaa Jalmarin kanavalta, olisiko hänestä kuninkaaksi. Jos tämä video oli susta mielenkiintoinen, laita mun kanava tilaukseen. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.